Jos siellä sai sen sanat, niin on motocross. Joki, Antta. Joo, kiitos. Ei tarvitse pähkätä. Saadaan revittyä sieltä sisään. Joki, Antta ja... Mä pistän tänne MC-pyörät, niin se tarkoittaa motocross. En saa käsiä, kun mä muistan enää kohta mikä on MC-pyörä. Käytetäänkö niin heti aikana? Okei. Ei mitään. Aloitetaan. Olipa Kerran kauan sitten tuolla elonkierrossa sellainen motocrossipyörä se käynnistyi hyvin huonosti. sillä Ei ollut koskaan ajettu elonkiertoa ympäri joesta, joka virtasi ympäri elonkierto. löytyi Ankka se auttoi motocrossipyöräilijää saamaan motocrossissa käymään. motocrossipyörä Käynnistyi vihdoin kun Ankka maakkui ja pissasi bensatankkiin. Eli tarinan Opetus oli se että motocrossipyörätkin käynnistyvät Onko?